Siis minähän halusin jo nuorena perustaa firman ja toteutin sen haaveen, mutta te, niin mietitäänpä nyt ihan rehellisesti, niin kuinka moni teistä halusi mukaan lapsena olla noissa ammatissa? Ai että on härskiä puhetta tässä yrittäjältä sieltä tulla. Kyllä, veri lentää kohta. Siis mun elämäni on just sellaista, kun mä oon aina halunnut. Mutta onkohan Hanneksen elämä sitten kuitenkaan? Että mieti Hannes sitä pientä Hannesta, joka pienenä halusi lännenmieheksi tai astronautiksi. Mikä niin onko se astronautti? Niin, että mieti, miten petit sen pikku Hanneksen. Sen pikku Hanneksen pienen miehen, jolla oli suuria unelmia. Halusi astronautiksi, mutta mitä sille järjestit? Offset-painajan töitä, jolla maksetaan hikisesti yksi Tormolinuksen matka vuodessa. Nyt haisee kyllä sellainen elitismi. Kyllä, ja mitä pahaa Tormolinuksella omassa? Mukaan kaikki nuoret haluavat astronautiksi. Kuule, torre rulettaa, voi kertoa. Kyllä, astronautiksi tai media-alalle. Siis jos ihminen ei halua sisimmässäänkään avaruuteen, niin hän ei pysty ikinä nousemaan edes kuusen latvaan. Ja sinä aiot astronautiksi? Kyllä. Et nyt ole tosissasi. Kyllä, olen ihan tosissasi. Eihän tässä ole mitään järkeä. No niin sanottiin, niin Armstrongille. Eihän se ole mitään mahkuja helvetin pelle. Ei niin. Sillä ole mitään väliä. No onhan sillä nyt väliä. No, ei sillä ole mitään väliä, sillä se unelma on minua eteenpäin tässä elämässä vienyt. Ja tiedättekö, moni niistä haaveista on toteutunut jo. Kuule, elämässä on paljon muutakin kuin raha tai työ. Joo, on niin perhe, on rakkaus, sulla esimerkiksi ei ole kumpaakaan. Aha, rakkauteen vetoaminen, se on niin epätoivoista. Tiedätkö, kuule, jokainen luuseri saa toiselta luuserilta rakkautta, mutta harva niitä unelmia pystyy toteuttamaan. Kyllä. Ja minä olen kuule, Hannes, toteuttanut kaikki pienen Topi-Petterin haaveet, urheiluautot, hifilaitteet, kaikki. Että kiitos vaan, minä olen saanut tältä elämältä kaiken, mitä olen halunnut. Paitsi päivin. Paitsi päiviä, niin. Tai siis en tietenkään ole saanut päiviä, koska en ole halunnut päiviä siis. Aha, joo, tosi hauskaa Hannes, joo. Se on kumma, kun heittää jonkun nimen sieltä, niin se lipsahtaa minulta sitten niin, siihen. Niin, freudilaisesti. Niin, freudilaisesti lipsahtaa. Tai siis ei freudilaisesti, vaan hajamielisyyttä. Niin se tulee lähtee siis niin, tietenkään ole, että minähän vain sanoin sen, että minulla on kaikki, mitä minä olen tältä elämältä halunnut. Paitsi ja, minut. Paitsi sinut, niin. Ei sinua siis sillä lailla, vaan se on kumma, kun joku lähtee komppaamaan sieltä, niin sitä vaistomaisesti lähtee silloin. Ikään kuin vahingossa tulee siinä paineessa paljastaa niin, tunteensa. Niin, pakotettuna paljastaa niin, silloin kaikki syvimmät rakkautensa ja tai siis ei siis rakkauttaan tietenkään, vaan syvimmät tuntonsa ja että siis ei, ihan nyt virnuulu pois ja hymypyllyn siellä, että en todellakaan ole rakastunut siihen häneen, että tommonen hullu paariruusu, siis ihmeellinen Schneiderin oloinen. En nyt sano hutsu, mutta kyllähän hän miehiä vaihtaa aika usein. Hei, usein, nyt oikeasti, pää on, kiinni, ihan että, oikeasti. Että kyllä on aika epätoivoista, Päivi, tuo, että millä tavalla takerrut minun täällä kokouksissa aina. Ja nyt kyllä minä ymmärrän, että biologinen kello tikittää, mutta jotain häveliäisyyttä voisin pyytää kyllä. Että eikä voitaisiin mennä eteenpäin. Joo, eteenpäin nolaa itseään täällä. Jos laitetaan, että nuorilla olisi oltava mahdollisuus pitkiin työsuhteisiin, mutta toki olisi hyvä, jos kaikilla olisi sisimmässään halu astronautiksi tai media-alalle, että tiettyä kompromissia haetaan. Ja pätkääkään ei ole Päiviin rakastunut, että voit sinne sen laittaa. En ole Päiviin rakastunut. Näin.